Rauhaa kaikille. Todella tämä tuli sydämelle, kun tätä Raamattutuntijainen mietin ja rukoilin, tämä tuhlaajapoika. Ja ehkä se voisi kiteyttää näin, että ansaitsematon armo. Ansaitsematon armo. Ja jälleen totean sen, että se armosta puhuminen voi olla mieleinen aihe, mutta mielestäni se on ehkä näin kaikkein vaikein aihe juuri näin puhua. Ja voi ajatella, että tämä tuhlaajapoika olisi myöskin näin ikään kuin helppo aihe puhua ja kaikkien jo hyvin näin tuntema, mutta kaiketen juuri sellainen aihe on juuri se kaikkein vaikein, eli mitä uutta siitä voisi sanoa jo, jota me emme näin tiedä ja emme ehkä ole näin täysin ymmärtäneet. Ja voihan ollakin niin, että tässä Raamattutunnissa ei ole mitään sellaista uutta, mutta aina on myöskin hyvä näin muistuttaa niistä vanhoista asioista näin jokaista meitä. Ja se oli ainakin itselleni uutta, kun tätä hiukan tutkin tai mitä en ollut huomannut, että itse asiassa tämä koko Luukkaan evankeliumin 15. luku, jos menemme sinne, eli evankeliumi Luukkaan mukaan 15. luku, josta tämä vertaus näin löytyy, niin itse asiassa koko tämä 15. luku kuuluu tähän koko aiheeseen, eli alun perinhän Jeesus puhui tämän vertauksen näille fariseuksille, hän aloitti sen, jos luemme tästä 15. luvun alusta, eli ja kaikki publikaanit ja syntiset tulivat hänen tykönsä kuulemaan häntä. Mutta fariseukset ja kirjanoppineet nurisivat ja sanoivat, tämä ottaa vastaan syntisiä ja syö heidän kanssaan. Niin hän puhui heille tämän vertauksen sanoen. Ja Jeesus itse asiassa puhui tässä näin 3 erillistä vertausta, ja en ota näitä 2 muuta, mutta hän puhui tästä kadonneesta lampaasta, joka sitten näin löytyi, ja oli suuri ilo taivaassa siitä yhdestä syntisestä, joka tekee näin parannuksen. Hän puhui sitten tästä kadonneesta kolikosta, jonka tämä nainen sitten löysi, ja viimeiseksi hän puhui sitten tämän vertauksen tästä tuhlaajapojasta, ja tässä jakeessa 11 hän sanoi, että vielä hän sanoi, eräällä miehellä oli 2 poikaa, eli jokainen näistä 3 vertauksista kuuluu ikään kuin yhteen, ja ne olivat itse asiassa osoitettu näille fariseuksille, joille tämä ansaitsematon armo oli käsittämätöntä. Ja niin se Jumalan hyvyys, se on käsittämätöntä, eli jos me ymmärrämme sen Jumalan armon syvyyden ja kuinka hän voi näin armahtaa sitä pahintakin syntistä, niin se on näin käsittämätöntä. Sehän on meidän oikeustajulle käsittämätöntä, ja varmasti jokaiselle tällaiselle uskonnolliselle oma vanhurskaalle se on myös näin käsittämätöntä, ja Jeesus on tämä kompastuskivi, jonka näin rakentajat hylkäsivät, koska he eivät lopulta näin tahtoneet tulla sinne Jeesuksen luo ja näin mennä itseensä. Eli he kuvittelivat, että he sillä omalla ansiolla ja työllään olisivat olleet näin lopultakin parempia kuin tämä tuhlaajapoika. Mutta Jeesus tahtoi osoittaa, että jokainen meistä on tällainen syntinen, ja jokainen tulee näin armahdetuksi ainoastaan sen Jumalan armon kautta, ja se on se ainoa tie näin sinne Jeesuksen luo tämän itsensä menemisen ja parannuksen teon ja tämän kaidan portin kautta. Eli yksikään ei voi tuoda niitä vanhemman veljen omia tekojansa ajatellen, että olisi näin parempi, ja sitä kautta, oman hyvyytensä kautta, menisi sinne taivaaseen. Se on näin mahdoton tie. Eli jokainen meistä, niin me olemme tämän tuhlaajapojan kaltaisia, ja vain ainoastaan tämän Isän osoittaman armon kautta, jonka hän osoitti tässä pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa, niin hänen kauttaan meillä on pääsy sinne taivasten valtakuntaan. Aivan näin jokaisella meillä. Ja luen tästä
jakeesta 11, eli Luukaan evankeliumi 15 luku ja jae 11, että vielä hän sanoi, eräällä miehellä oli 2 poikaa, ja nuorempi heistä sanoi isälleen, isä, anna minulle se osa tavaroista, mikä minulle on tuleva, niin hän jakoi heille omaisuutensa. Eikä kulunut montakaan päivää, niin nuorempi poika kokosi kaiken omansa ja matkusti pois kaukaiseen maahan, ja siellä hän hävitti tavaransa eläen irstaasti. Mutta kun hän oli kaikki tuhlannut, tuli kova nälkä koko siihen maahan, ja hän alkoi kärsiä puutetta. Ja hän meni ja yhtyi erääseen sen maan kansalaiseen, ja tämä lähetti hänet tiluksilleen kaitsemaan sikoja. Ja hän halusi täyttää vatsansa niillä palkohedelmillä, joita siat söivät, mutta niitäkään ei kukaan hänelle antanut. Niin hän meni itseensä ja sanoi, kuinka monella minun isäni palkkalaisista on yltäkyllin leipää, mutta minä kuolen täällä nälkään. Minä nousen ja menen isän tykö ja sanoin hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessäsi. Enkä ansaitse, että minua sinun pojaksesi kutsutaan, tee minut yhdeksi palkkalaisistasi. Ja hän nousi ja meni isänsä tykö, mutta kun hän vielä oli kaukana, näki hänen isänsä hänet ja armahti häntä. Juoksi häntä vastaan ja lankesi hänen kaulaansa ja suuteli häntä hellästi. Mutta poika sanoi hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan, ja sinun edessäsi enkä enää ansaitse, että minua sinun pojaksesi kutsutaan. Silloin isä sanoi palvelijoilleen, tuokaa pian parhaat vaatteet, ja pukekaa hänet niihin, ja pankaa sormus hänen sormensa ja kengät hänen jalkaansa. Ja noutakaa syötetty vasikka ja teurastakaa, ja syökäämme ja pitäkäämme iloa. Sillä tämä minun poikani oli kuollut ja virkosi eloon, hän oli kadonnut ja on jälleen löytynyt. Ja he rupesivat iloa pitämään. Mutta hänen vanhempi poikansa oli pellolla, ja kun hän tuli ja lähestyi kotia, kuuli hän laulun ja karkelon. Ja hän kutsui luoksensa yhden palvelijoista ja tiedusteli, mitä se oli. Tämä sanoi hänelle, sinun veljesi on tullut, ja isäsi teurastutti syödetyn vasikan, kun hän sai hänet terveenä takaisin. Niin hän vihastui, eikä tahtonut mennä sisälle, mutta hänen isänsä tuli ulos ja puhutteli häntä leppeästi. Mutta hän vastasi ja sanoi isälleen, katso, niin monta vuotta minä olen sinua palvellut, enkä ole milloinkaan sinun käskyäsi laimin lyönyt. Ja kuitenkaan et ole minulle koskaan antanut vohlaakaan, pitääkseni iloa ystävieni kanssa. Mutta kun tämä sinun poikasi tuli, joka on tuhlannut sinun omaisuutesi porttojen kanssa, niin hänelle sinä teurastit syötetyn vasikan. Niin hän sanoi hänelle, poikani, sinä olet aina minun tykönäni, ja kaikki mikä on minun omaani on sinun, mutta piti hän nyt riemuita ja iloita, sillä tämä sinun veljesi oli kuollut ja virkosi eloon. Hän oli kadonnut ja on jälleen löytynyt. Ja ajattelin juuri sitä, että on ihmeellistä, että nämä ovat Jeesuksen sanoja. Nämä ovat Jumalan omia sanoja. Jumala itse näin Jeesuksessa puhuu meille tämän vertauksen ja kuinka ihmeellistä on tämä isän rakkaus näin jokaista syntistä kohtaan. Ja kuinka myöskin näin elävästi Jeesus tässä näin puhuu, niin kuin varmasti jokaisessa vertauksessaan, mutta hän ei ikään kuin säästele sitä ihmisluonnon todellista tilaa. Tuhlaaja poika, hän sai sen osansa tästä isänsä omaisuudesta ja meni ja tuhlasi sen näin siellä eläen irstaasti. Tuhlasi sen näiden porttojen kanssa. Ja Jeesus itse puhui nämä sanat, ja siitä huolimatta hän tahtoi näin osoittaa, että Jumala on valmis näin armahtamaan jokaista tällaistakin ihmistä. Ja jokainenhan meistä todella on tällainen, eli me voimme nähdä tässä varmasti monenlaista ikään kuin ihmistä ja ihmistyyppiä, eli näemme tämän vanhemman veljen, joka oli tällainen fariseus, kuva tästä fariseuksesta, jolle Jeesus tämän puhui. Ja ikävä kyllä varmasti voi olla näin, että kun olemme olleet sitten vuosia uskossa, niin meihinkin tulee pala tätä farisealaisuutta jälleen. Eli kuvittelemme, että meistä on yhtäkkiä tullutkin näin niin paljon parempia, kun emme ole enää eläneet siellä synnin lätäkössä sitten ehkä moneen 10 vuoteen.
Mutta yhä edelleen kuitenkin meille kuuluu se Raamatun sana, joka sanoo, että hän ei tee syntiä, niin hän on valehtelija. Eli yksikään meistä ei voi puolustella eikä todistella Jumalan edessä, että meistä olisi yhtäkkiä tullut näin synnittömiä. Ja meistä on tullut näin parempia kuin kaikki muut ihmiset täällä maan päällä. Ja voisimme näin ylen katsoa ja voisimme näin ikään kuin karsaasti katsoa sitten niitä, jotka edelleen siellä synnissä elävät. Ei vaan meillä tulisi olla juuri tämä Isän sydän, jota Jeesus tahtoi näille fariseuksille teroittaa. Ei hän tullut näin terveitä parantamaan, vaan sairaita, ja hän tuli olemaan siellä niiden kaikkien halveksituimpien luona, näiden publikaanisten ja syntisten. Ja tämän hän tahtoi näille fariseuksille teroittaa. Ja jos avaamme tätä vertausta, niin varmasti nämä ovat tuttuja asioita, mutta ei ole pahitteeksi kuulla niitä näin uudelleen. Eli tämä nuorempi poika, niin hänelle hän ei olisi kuulunut sitä omaisuutta näin kuin vasta tietenkin sen isän kuoleman jälkeen. Ja se oli julkeata, että hän sitä ylipäänsä tuli näin vaatimaan hänen isänsä eläessä. Ja hän sai pienemmän osan, koska hän ei ollut tämä esikoispoika. Eli ensin joka tapauksessa tätä esikoispoikaa olisi tullut muistaa. Eli oli ennen kuulumatonta ja julkeata, että hän näin isänsä eläessään edes tulisi tällaista kysymään. Mutta näin Jumala toimii kuitenkin jokaisen meidänkin kanssamme, eli jokainen meistä on tässä elämässä jo syntymässä ja saanut niitä monia lahjoja. Ensinnäkin olemme saaneet tämän elämän lahjan, ja sen lisäksi varmasti jokainen meistä on saanut jotain niitä talentteja, jotain niitä, joilla me voisimme näin kirkastaa sitä Jumalan kuvaa elämässämme. Jokainen meistä on saanut tässä elämässä jo näin paljon, vaikka ei ehkä siltä aina näin tuntuisikaan. Mutta jokainen meistä on juuri tällainen tuhlaaja poika, eli tahtoisi vain näin lisää ja nyt ja heti. Ja juuri sen tähden, että voisimme näin sitten tuhlata sen eläen irstaasti. Eli eläen tässä synnissä ja käyttäen ne talenttimme, sen elämämme lahjan, juuri niin kuin me itse haluamme. Ei niin kuin Jumala tahtoisi. Ja jokainen meistä siellä sydämessään tekee tämän matkan, tai on tehnyt silloin, kun emme olleet vielä pelastuneet, eli tahdomme ottaa sen elämämme omiin käsiimme ja matkustaa sinne kaukaiseen maahan, missä kukaan ei meitä näin näkisi, eikä kukaan näin valvoisi, eikä kukaan tulisi meitä näin nuhtelemaan eikä sättimään. En tiedä, kuulin tästä, että tämä oli Antiokia, tämä paikka, jonne sitten ilmeisesti siihen aikaan näitä juutalaisia päätyivät, jotka eivät näin sitten tahtoneet elää sen juutalaisen lain mukaan. Eli se oli ikään kuin tunnettua. Ja Antiokia oli tuohon aikaan sitten näiden pakanoiden asuttama. Ja siellä varmasti näitä sikoja paimennettiin ja syötiin. Ja ehkä aika ajoin sinne päätyi sitten näitä juutalaisia, jotka eivät tahtoneet elää sen juutalaisen lain mukaan. Ja varmasti tietyllä tavalla he olivat myös pidettyjä siinä mielessä, että he tahtoivat sitten näin tuhlata sen omaisuutensa eläen irstaasti. Ja näin oli aina siellä niitä, jotka tahtoivat sitten heidän kanssaan viettää aikaa niin kauan, kun heillä oli sitä kaikkea hyvää myöskin sitten jaettavaksi. Mutta sen jälkeen, kun se näin loppui, niin näin loppui myöskin ne ystävät siitä ympäriltä. Ja näinhän se myös siellä syntielämässä on, eli lopultakin, niin kuinka monta hyvää sydänystävää me tässä elämässä löydämme. Joku on sanonut, että on ihme, jos me kykenemme pitämään edes yhden ystävän koko elinaikamme. Sekin on jo suuri lahja tietyllä tavalla, ja vielä parempi, jos se olisi tällainen uskovainen veli tai ystävä. Eli harvoin näin tässä elämässä käy, ja näin kävi myös tuhlaaja pojalle, että lopulta hänellä ei ollut edes enää yhtään ystävää. Oli kaikonnut ne kaikki se omaisuus, ja ei ollut enää ketään, joka olisi hänelle antanut jotain. Ja niin hän kaitsi näitä sikoja, joista me hyvin ymmärrämme, että ne olivat niitä kaikkein vastenmielisimpiä eläimiä näin juutalaisille.
ja hän oli menettänyt tyystin tämän oman orvan tuntonsa. Ei enää kunnioittanut edes itseään, vaan oli valmis näin paimentamaan niitä sikoja ja toivoi jopa, että olisi saanut syödä sitten niiden sikojen ruokaa. Ja näin käy siellä synnin tiellä, eli lopulta ihminen menettää sen oman ihmisarvonsakin. Hän ei enää arvosta itseään. Kun menee tarpeeksi syvälle sinne, niin vaipuu siihen masennukseen ja epätoivoon ja ei edes enää arvosta sitä omaa elämäänsä. Katoaa se luonnollinenkin ikään kuin rakkaus ja välittäminen näin jopa omasta itsestään. Ja tämähän on se sielun vihollisen tahto jokaisen meidän elämässämme, eli eihän hän ole tullut meille antamaan sitä pysyvää perintöä. Ei hän ole tullut antamaan meille mitään hyvää, vaan hänen tahtonsa aina riistää se sielu sinne iankaikkiseen kadotukseen. Varas on tullut ainoastaan vain näin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Ja se, että ihminen näin ottaa sen elämänsä omiin käsiinsä ja tuhlaa ne talentinsa ja tuhlaa sen elämän lahjan, niin lopulta hän todella näin menettää sen. Sielun vihollinen vie näin kaiken. Ja näin kävi myös tälle tuhlaajapojalle, mutta se onni, mikä hänellä oli ja mikä saattaa olla myös sitten monen osa, joka näin lopulta on menettänyt sen kaiken, niin silloin on näin Jumalalla mahdollisuus toimia siinä hetkessä. Ja näin voi moni varmasti todistaa, eli kun on mennyt sen oman tiensä loppuun, niin silloin alkaakin kelpaamaan se Jumalan armo. Ja alkaakin näin sydämessään kaipaamaan jälleen sinne Jumalan luo. Ja näin voi olla uskovaisen perheen lapsella ja näin voi olla sellaisella, joka ei koskaan ole elänyt missään uskovaisessa perheessä, niin syttyy sydämessä se kaipuu löytää näin Jumala. Ja näin tapahtui minulle ja näin on varmasti tapahtunut niin monelle muulle, jotka lopulta ovat tulleet sitten sen oman elämänsä loppuun. Eli voidaan sanoa, että on pelattu ne kaikki elämän valttikortit ja tuntuu siltä, että ei jaksa enää näin eteenpäin. On menettänyt sen kaiken oman arvon tuntonsa ja ajattelee, että on enää sitä pelkkää saastaa. Ja näin kävi tälle tuhlaajapojalle ja se oli lopulta näin onni. Hän meni itseensä ja teki tämän todellisen parannuksen. Ja tässä mielessä niin hän teki näin paremmin kuin tämä hänen vanhempi veljensä, joka ei ollut näin koskaan mennyt itseensä. Eli Jeesus todella puhui tämän vertauksen näille fariseuksille, jotka ajattelivat, että he olivat näin kaikkia muita parempia, mutta eivät koskaan ole lopulta tulleet sinne Jumalan luo ja ymmärtäneet, mitä on se armo ja että me pelastumme yksin tämän armon kautta. He luulivat näin tuntevansa tämän isän, tutkivat kirjoituksia ja ajattelivat, että heillä oli niissä elämä, mutta eivät kuitenkaan tunteneet häntä, josta nämä kirjoitukset kertoivat. Itse tätä Herraa, Jeesusta Kristusta. Mutta tuhlaajapojalle kävi se onni, että hän muisti jälleen, minkälaista oli siellä isän kodissa. Ja näin jokaiselle syntiselle varmasti käy, että alkaa kaipaamaan sitä todellista elämää. Olisiko tässä elämässä kuitenkin jotain muuta kuin se, että me näin tuhlaamme sen eläen irstaasti ja etsiä niitä kaikkia elämyksiä ja matkustelen ympäri maailmaa ja ajatellen, että sieltä kaukaisesta maasta löytyisi se onni, jota me niin syvästi näin kaipaamme. Mutta se onni voi löytyä juuri tässä ja nyt, ja ei tarvitse matkustaa sinne maan ääriin, vaan näin kävi myöskin omassa elämässäni, että huusin siellä oman huoneeni, oman kotini näin lattialla ja kävin todella polvilleni, eli lopulta menin näin itseeni ja nöyryin Jumalan edessä ja totesin, että olen tuhlannut näin sen oman elämäni. Ja jos tätä tietä jatkan, niin se vie sinne iankaikkiseen kadotukseen. Ja huusin näin Jumalan puoleen ja näin sain kokea sen Jumalan ihmeellisen armon. Eli siinä hetkessä, kun ihminen näin lopulta nöyrtyy ja hänellä ei ole enää mitään tuotavaa sinne Jumalan luovaan, niin kuin tuhlaajapoikakin hän lopulta sanoi, että en ansaitse edes olla sinun poikasi.
Eli kukaanhan meistä ei ansaitse olla näin Jumalan lapsi. Me emme ansaitse hänen armoaan, vaan se annetaan meille jokaiselle näin lahjana. Ja näin Jeesus tahtoi teroittaa tämän asian näille fariseuksille. Ja näin tämä tuhlaajapoika sanoi, eli jos jatkamme tässä. Jatkamme tästä jakeesta 12, että ja nuorempi heistä sanoi isälle, isä, anna minulle se osa tavaroista, mikä minulle on tuleva. Niin hän jakoi heille omaisuutensa. Eikä kulunut montakaan päivää, niin nuorempi poika kokosi kaiken omansa ja matkusti pois kaukaiseen maahan. Ja siellä hän hävitti tavaransa eläin irstaasti. Mutta kun hän oli kaikki tuhlannut, tuli kova nälkä koko siihen maahan, ja hän alkoi kärsiä puutetta. Ja hän meni ja yhtyi erääseen sen maan kansalaiseen, ja tämä lähetti hänet tiluksilleen kaitsemaan sikoja. Ja hän halusi täyttää vatsansa niillä palkohedelmillä, jotka siat söivät, mutta niitäkään ei kukaan hänelle antanut. Niin hän meni itseensä ja sanoi, kuinka monella minun isäni palkkalaisista on yltäkyllin leipää, mutta minä kuolen täällä nälkään. Minä nousen ja menen isän tykö ja sanoin hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessäsi. Enkä enää ansaitse, että minua sinun pojaksesi kutsutaan, tee minut yhdeksi palkkalaisistasi. Ja tämä on juuri se oikea mieli näin Jumalan edessä, eli kun me menemme näin todellisesti itseemme, niin me ymmärrämme sen, että meillä ei edes ole oikeutta näin siihen esikoisuuteen. Me emme ole näin oikeutettuja olemaan tämä perinnöllinen, ja meidän tulisikin olla näin niitä nöyriä palvelijoita. Ja näin ajatteli juuri tämä tuhlaajapoika. Tee minut yhdeksi palkkalaisistasi. Mutta se, mikä oli näin ihmeellistä, niin todella tämä isä antoi hänelle kaiken tämän perintöosan jälleen näin takaisin. Eli voimme jatkaa tästä. Ja hän nousi ja meni isänsä tykö jakeesta 20, mutta kun hän vielä oli kaukana, näki hänen isänsä hänet ja armahti häntä. Juoksi häntä vastaan ja lankesi hänen kaulaansa ja suuteli häntä hellästi. Mutta kun poika sanoi hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessäsi, enkä enää ansaitse, että minua sinun pojaksesi kutsutaan. Silloin isä sanoi palvelijoilleen, tuokaa pian parhaat vaatteet ja pukekaa hänet niihin, ja pankaa sormus hänen sormeensa ja kengät hänen jalkaansa. Ja noutakaa syödetty vasikka ja teurastakaa, ja syökäämme ja pitäkäämme iloa. Eli hänen isänsä näki jo hänet kaukaa, ja näin varmasti on Jumalan laita myös jokaisen meidänkin suhteemme, eli kun me aloitamme sen matkamme jälleen hänen tykönsä, niin hän näkee meidät jo kaukaa. Ja hän on itse asiassa näin odottanut meitä jo kaiken aikaa näin tulevaksi takaisin. Hänen tahtonsa olisi, että jokainen ihminen tulisi näin parannukseen ja saisi jälleen sen oikeuden ja perintöosan näin hänen kanssaan. Ja Jeesus elävästi näin kuvaa kaikkia näitä yksityiskohtia, kuinka todella näin hän juoksi häntä vastaan ja lankesi hänen kaulaansa ja suuteli häntä hellästi. Eli nämä ovat Jumalan omia sanoja, täytyy muistaa. Ei jonkun runoilijan tai ei jonkun tällaisen sanasepon, vaan Jeesus itse näin kertoi tästä Jumalan rakkaudesta ja varmasti myös näin tästä omasta rakkaudestaan. Näin jokaista syntistä kohtaan. Ja poika todella näin meni itseensä, sanoi, että en ansaitse, että minua sinun pojaksesi kutsutaan, mutta kaikki nämä asiat, mistä Jeesus tässä näin puhuu, niin ne kuvaavat juuri sitä, että hän sai jälleen takaisin tämän täyden perintöosan, eli hän sai nämä parhaat vaatteet, ja voimme ajatella, että se on tämä lahja vanhurskaus. Ja hän sai tämän sormuksen, joka kuvaa tätä isän auktoriteettia. Joissain kulttuureissa oli tällainen sinettisormus kuninkailla tai jollain ylhäisillä, ja se, joka hallitsi tätä sinettisormusta, niin hänellä oli yhtäläinen auktoriteetti kuin sitten tällä isännällä, jonka tämä sinetti oli, eli hän saattoi sinetöidä näin kirjeitä tämän kuninkaan tai mestarinsa nimessä, ja se oli yhtä kuin sitten tämän kuninkaan kirjoittama. Juutalaisessa kulttuurissa ei välttämättä tällaista ollut, mutta
se, mihin törmäsin, oli juuri tämä, että hän sai nämä kengät jalkaansa, ja tämä oli hyvin tunnettua juutalaisessa kulttuurissa, että näillä orjilla ja palvelijoilla ei ollut niitä kenkiä. Ainoastaan sitten näillä isäntäväellä oli näin ne kengät, ja se kuvasi juuri sitä, että isän tahto ei suinkaan ollut, että hänestä olisi tullut tämä orja tai palvelija, vaan hänet oli päinvastoin näin vapautettu siitä synnin orjuudesta, ja hän oli nyt vapaa. Hän oli tullut takaisin sinne isänsä kotiin, ja syötetty vasikka, ymmärrämme, että se oli näin tarkoituksella lihoitettu olemaan tällainen rasvainen, oikein makoisa näin suussa, kun se sitten valmistettiin. Ja se oli tarkoitettu vain tällaisiin erityisiin juhlatilanteisiin, joka oli nyt näin käsillä, kun ryhdyttiin näin iloa pitämään. Ja ryhdyttiin iloa pitämään, eli näin on ilo suuri siellä taivaassa, suurempi näin siitä yhdestä syntisestä, joka tekee parannuksen, kuin näin niistä 99, jotka eivät näin sitä parannusta tarvitse, jotka ovat jo siellä isän kodissa ja nauttivat kaikista niistä perintöoikeuksista. Ja tämän Jeesus tahtoi näille fariseuksille teroittaa, sillä tämä minun poikani oli kuollut ja virkosi eloon, hän oli kadonnut ja on jälleen löytynyt, ja he rupesivat iloa pitämään. Eli kuinka valtava ilo Jumalalla on, kun yksi sielu tulee sieltä pimeydestä näin valkeuteen ja löytää jälleen sen yhteyden Jumalan kanssa. Ja juuri tämän tähden näin Jeesus tuli tänne maan päälle. Ja sen takia tämä on varmasti näitä yksiä keskeisiä vertauksia tässä koko Uudessa testamentissa, vaikka joku sanoikin, että tässä ei selkeästi ole sitten koko pelastuksen tietä, ei puhuta näin rististä ja sovituksesta ja niin edelleen, mutta tämä joka tapauksessa puhuu siitä ansaitsemattomasta armosta ja siitä, kuinka Jumalan tahto on, että jokainen löytäisi jälleen tämän perintöosuuden. Jokaista voisi tulla tämä kanssaperillinen näin Jeesuksen kanssa. Voisimme jälleen löytää sen yhteyden isän kanssa ja tulla hänen kotiinsa. Ja voisimme sanoa, että Abba, isä, hän olisi jälleen tämä meidän taivaallinen isämme. Mutta sitten oli todella tämä farisealainen vanhempi veli, joka oli kadottanut, tai ehkä hänellä ei koskaan ollutkaan tätä todellista pelastuksen iloa. Hän ei käsittänyt tätä ansaitsematonta armoa. Ja voimme jatkaa tästä jakeesta 25, mutta hänen vanhempi poikansa oli pellolla, ja kun hän tuli ja lähestyi kotia, kuuli hän laulun ja karkelon. Ja hän kutsui luoksensa yhden palvelijoista ja tiedusteli, mitä se oli. Tämä sanoi hänelle, sinun veljesi on tullut, ja isäsi teurastutti syötetyn vasikan, kun sai hänet terveenä takaisin. Niin hän vihastui, eikä tahtonut mennä sisälle, mutta hänen isänsä tuli ulos ja puhutteli häntä leppeästi. Eli kuinka vääränlainen sydän hänellä oli, hän vihastui siitä, että hänen veljensä oli löytynyt ja oli jälleen näin elossa. Sai ikään kuin jälleen tämän elämän takaisin. Ja jatkamme tästä jakeesta 29. Mutta hän vastasi ja sanoi isälleen, eli tämä vanhempi poika, katso, niin monta vuotta minä olen sinua palvellut, enkä ole milloinkaan sinun käskyäsi laimin lyönyt. Ja kuitenkaan et ole minulle koskaan antanut vohlaakaan, pitääkseni iloa ystävieni kanssa. Eli se, joka pyrkii elämään tästä lakiliitosta, niin ajattelee juuri näin, että en ole milloinkaan rikkonut sinun käskyjäsi, en ole mitään näin laimin lyönyt. Ja kuitenkaan en ole saanut tätä samaa iloa, et ole antanut minulle vohlaakaan, pitääkseni iloa ystävieni kanssa. Ja juuri tällainen varmasti on se farisealainen sydän, eli ei omista sitä todellista iloa kuitenkaan sitten siellä isän kodissa. Kaikki tapahtuu siitä velvollisuuden tunnosta ja tästä lain täyttämisestä, eikä siitä, että ymmärtäisi sen, että itse asiassa tämä kaikki on näin ansaitsematonta. Hän oli syntynyt tähän isän kotiin ja hän oli saanut nauttia näistä kaikista etuoikeuksista. Ei sen tähden, että hän oli jotenkin erinomainen itsessään, vaan vain sen tähden, että hän oli tämän isänsä poika. Ja näin on jokaisen laita, joka
kohtaa tämän Jumalan armon, eli emme me itsessämme ole yhtään mitään, mutta kun me saamme jälleen tämän perintöosan, niin me saamme sen näin lahjana ja emme niiden omien ansioidemme mukaan, vaan täysin näin tällaisena armolahjana, ja sen tähden meidän tulisi näin olla siitä näin läpi elämämme näin iloisia ja kiitollisia, eikä ikään kuin menettää sitä ja alkaa palvelemaan Jumalaa sitten tällaisella väärällä mielellä, joka ei ole sitten lopulta näin iloinen siitä, että näin sieluja pelastuu, ja ei ole se mieli, että tahtoisi, että jokainen pahinkin syntinen tässä maailmassa niin saisi kohdata tämän Isän rakkauden. Vaan meistä on tullut näitä, jotka velvollisuuden tunnosta ja tällaisella raskaalla taakalla yrittävät sitten täyttää sitä Jumalan tahtoa ja tehdä velvollisuuden tunnosta kaikki nämä säädetyt tehtävät. Mutta Isä kuitenkin jatkaa, että mutta kun tämä sinun poikasi tuli, joka on tuhlannut tämä vanhempi veli, mutta kun tämä sinun poikasi tuli, joka on tuhlannut sinun omaisuutesi porttojen kanssa, niin hänelle sinä teurastit syötetyn vasikan. Niin hän sanoi hänelle, poikani, sinä olet aina minun tykönäni, ja kaikki mikä on minun omaani on sinun, mutta piti hän nyt riemuita ja iloita, sillä tämä sinun veljesi oli kuollut ja virkosi eloon. Hän oli kadonnut ja on jälleen löytynyt. Eli piti hän nyt riemuita ja iloita. Ja tämä on se Jumalan mielenlaatu ja varmasti se Kristuksen mielenlaatu näin. Jokaisen syntistä kohtaa, joka näin tekee parannuksen ja varmasti se syvä kaipaus näin jokaisen syntisen suhteen, että voisi jälleen tulla näin sinne Isän luo. Ja meidän tulisi näin varjella se sydämemme, että emme olisi tämän vanhemman pojan kaltaisia ja myös näin ymmärtää se oma asemamme näin pelastuksen suhteen, eli se on näin alusta loppuun vain ja ainoastaan tästä Jumalan armosta. Kukaan meistä ei ole näin ansainnut tätä perintöosaa, vaan se annetaan meille näin puhtaasti näin lahjana. Ja tahdon kuitenkin tähän vastapainoksi ottaa sitten jotain tästä roomalaiskirjeestä. Jotain, mitä näin Paavali, joka varmasti oli tällainen pahemmanlaatuinen fariseus, ehkä pahin niistä kaikista ja ehkä koko maailman historian pahin tällainen fariseus. Mutta hän kuitenkin meni näin itseensä ja ymmärsi, että se vanhurskaus, mitä hänellä oli, niin se oli näin pelkkää roskaa tämän Jeesuksen Kristuksen tuntemisen rinnalla. Eli hän syvästi ymmärsi tämän, että se on näin yksin armosta, yksin uskosta, kun me näin pelastumme, ja Paavali itse nimitti näin itseään syntisistä suurimmaksi. Eli hän ei pitänyt itseään minään, eikä ajatellut, että kaikella sillä Jumalan palvelemisella ja kaikella sillä, että hän varmasti näin ahkeroi enemmän kuin kukaan muu, myös sitten elääkseen sitä pyhää ja puhdasta elämää, niin kuitenkaan sitäkään kautta niin hän ei ansainnut sitä pelastusta, vaan hän teki sen näin kiitollisuudesta ja siitä, että hän ei näin itse lankeaisi. Eli hän sanoi, että hän kuritti ja masensi sitä ruumistaan, että hän, joka muille saarnaa, ei näin itse lankeaisi. Eli hän tahtoi pitää itsensä näin puhtaana ja valmiina, kaikin puolin sen oman tuntonsa näin puhtaana, että hän kykenisi näin palvelemaan Jeesusta. Ja tämä varmasti oli se oikea mieli. Ei se mieli, että hän velvollisuuden tunnosta ja kaikesta siitä lain täyttämisestä ja ajatellen, että hän sen tähden oli näin hyvä ja ansaitsi sen pelastuksen, niin sen tähden teki näitä asioita, vaan juuri siitä käsin, että hän totesi itsestään, että hän oli se syntisistä suurin. Ja hän tarvitsi myöskin itse sitä Jumalan armoa ja kaikkea myöskin sitten sitä terveenlaista näin kuritusta myös näin itselleen. Ja Jumala itsehän oli hänelle myös laittanut tämän pistimen lihaan, ettei hän näin ylpeilisi niistä niin erinomaisista ilmestyksistä, joita hänellä oli. Eli hän oli myös sen lihansa puolesta, aivan niin kuin kukin meistä,
aivan samoja kiusauksia siihen ylpeyteen ja kaikkiin varmasti niihin lihallisiin asioihin oli hänenkin siinä elämässään. Mutta hän totesi näin itsestään, jos menemme tänne roomalaiskirjeeseen 7. lukuun. Roomalaiskirje 7. luku, ja otan tästä jakeesta 14. Eli Paavalin kirje roomalaisille 7. luku ja jae 14, että sillä me tiedämme, että laki on hengellinen, mutta minä olen lihallinen, myyty synnin alaisuuteen. Sillä minä en tunne omakseni sitä, mitä teen, sillä minä en toteuta sitä, mitä tahdon, vaan minä vihaan sitä, mitä teen. Mutta jos minä teen sitä, mitä en tahdon, niin minä myönnän, että laki on hyvä. Niin en nyt enää tee sitä minä, vaan synti, joka minussa asuu. Sillä minä tiedän, ettei minussa, se on minun lihassani, asu mitään hyvää. Tahto minulla kyllä on, mutta voimaa hyvän toteuttamiseen ei. Eli Paavali totesi näin omasta itsestään, että minussa se on minun lihassani, ei asu mitään hyvää. Ja tämä on jokaisen meidänkin näin laitamme. Se meidän lihamme ei siitä jalostu, eikä se kykene näin ansaitsemaan meille sitä pelastusta näin koskaan, vaan se tulee näin yksin armosta. Ja Paavali jatkoi näin tässä roomalaiskirjeessä, että sillä sitä hyvää, mitä minä teen, mitä minä tahdon, minä en tee, vaan sitä pahaa, mitä en tahdon, minä teen. Jos minä siis teen sitä, mitä en tahdon, niin sen tekijä en enää ole minä, vaan synti, joka minussa asuu. Niin minä huomaan siis itsessäni minä, joka tahdon hyvää tehdä sen lain, että paha riippuu minussa kiinni. Sillä sisällisen ihmiseni puolesta minä ilolla yhdyn Jumalan lakiin, mutta jäsenissäni minä näen toisen lain, joka sotii minun mieleni lakia vastaan, ja pitää minut vangittuna synnin laissa, joka minun jäsenissäni on. Minä viheliäinen ihminen. Kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista? Eli Paavali ikään kuin kysyi tällaisen retorisen kysymyksen, että miten on sitten mahdollista, että me voimme pelastua? Mutta hän itse jatkaa, että kiitos Jumalalle, Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Niin minä siis tämmöisenäni palvelen mielellä Jumalan lakia, mutta lihalla synnin lakia. Ja edelleen tästä luvusta 8. Niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Eli hän päätyi tähän toteamukseen, ja mehän ymmärrämme, että Raamatussa ei sinänsä tulisi olla näitä lukuja ja näitä jakeita, vaan ne ovat näin myöhemmin tänne lisättyjä. Nämä kirjeet ja kirjat ovat ikään kuin tällaista yhtenäistä asiaa, joka näin jatkuu. Mutta ne ovat sitten, en tiedä, meitä helpottaaksemme, ehkä välillä sitten kuitenkin sekoittaakseen meitä. Eli joskus olisi parempi, että lukisi ilman näitä lukuja ja lukujakeita, sillä nämä asiat ikään kuin tässä jatkuvat aina sitten seuraavassa jakeessa. Eli Paavali itse näin jatkaa, että niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Ja tämä on se ainoa tie jokaiselle meille. Me olemme jälleen tulleet sinne Isän kotiin, ja varmasti se Isä on myös näin vertauskuva tästä Jeesuksesta. Eli Isä itse vetää sinne Jeesuksen tykö. Ei kukaan voi tulla minun tyköni, ellei Isä ensin vedä häntä, ja Isä vetää sinne ristin juurelle Jeesuksen tykö, että me voisimme näin löytää jälleen sen elämän, virota eloon siitä hengellisestä kuolemastamme, jossa jokainen meistä on ollut siellä tuhlaajapojan tiellä. Niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat. Sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Ja tässä tulee se asia sitten jokaiselle meille, jotka olemme jo löytäneet sen pelastuksen. Eli suinkaan tarkoitus ei ole, että me elämme siellä synnissä, vaikka se armo on näin ansaitsematonta. Ja jokainen meistä pelastuu vain ainoastaan sen Jumalan armon kautta. Mutta Raamatun selkeä opetus on se, että kun me olemme uskoon tulleet, niin sitä enemmän meidän tulisi näin pyrkiä elämään sitä pyhää, Jumalalle otollista elämää, ja vasta siitähän se näin alkaa se todellinen näin pyhä elämä.
Eli meidän tulisi näin muuttua sen mielemme uudistuksen kautta, näin tutkiaksemme kaikkea sitä, mikä on näin Jumalalle hyvää ja otollista. Eli silloinhan me vasta todellisesti ymmärrämme, että mikä on se Jumalalle, meidän tarkoittama, tai hänen tarkoittamansa elämä jokaiselle meille. Silloin me vasta näemme näin peittämättömin kasvoin tämän Jeesuksen ja näemme sen todellisen Jumalan kuvan hänessä. Ja meissä syttyy se halu näin kasvaa tähän Kristuksen kuvan kaltaisuuteen. Eli suinkaan rima ei ole ikään kuin näin alempana, kun me olemme tulleet uskoon, vaan se on siellä näin paljon paljon korkeammalla. Me elämme nyt tässä elämän hengen laissa. Elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnen ja kuoleman laista. Sillä mikä laille oli mahdotonta, koska se oli lihan kautta heikoksi tullut, sen Jumala teki lähettämällä oman poikansa syntisen lihan kaltaisuudessa ja synnin tähden ja tuomitsemalla synnin lihassa, että lain vanhurskaus täytettäisiin meissä, jotka emme vaella lihan mukaan, vaan hengen. Eli pyrkimys ei varmasti ole niin, että armo suureksi tulisi, kun me näin mahdollisimman paljon näin lankeamme ja elämme siinä synnissä, ei vaan, että lain vanhurskaus täytettäisiin meissä, jotka emme vaella lihan mukaan, vaan hengen. Sillä niille, jotka elävät lihan mukaan, on lihan mieli, mutta niille, jotka elävät hengen mukaan, on hengen mieli. Sillä lihan mieli on kuolema, mutta hengen mieli on elämä ja rauha. Ja varmasti juuri näin, eli silloin kun me elämme sen hengen mukaan, niin me saamme tämän todellisen elämän ja rauhan. Vanhurskauden rauhan hedelmän. Eli ei tule myös unohtaa tätä kolikon toista puolta, niin kuin veli aina sanoo. Se on ansaitsematon armo, mutta sitä enemmän meidän tulisi elää sitä pyhää ja Jumalalle otollista elämää. Ja en tiedä, meneekö liian pitkäksi kello 8 raamattu tunti. Ehkä tässä voi vielä vartin puhua, kun kuitenkin oli se aloitus. Niin tahdon kuitenkin ottaa vielä täältä roomalaiskirje 6. luku, eli edelleen tämä kirje roomalaisille 6. luku ja tästä jakeesta 1. Eli Paavali täällä juurikin teroitti ja tahtoi vastata tällaisille, jotka argumentoivat tätä kristinuskoa vastaan, että koska me olemme saaneet sen ansaitsemattoman armon, niin sittenhän on ihan sama, miten tämä elämän elää. Joka tapauksessa mennään taivaaseen. Ja tämä on sitä tietyllä tavalla sitä ennalta määräämisoppia, että Jumala näin ikään kuin valitsee siinä armossaan jotkut ja miten eli tämän loppuelämänsä, niin joka tapauksessa pääsee näin taivaaseen, koska Jumala on näin sen armon valintansa tehnyt, mutta suinkaan se ei ole näin, vaan jokainen meistä, niin meidän tulee näin elää siinä Jumalan hengen näin kuljetettavina, elää tätä pyhityselämää. Eli jos me tietoisesti jälleen käännymme sinne syntielämään ja hylkäämme tämän isän kodin, niin ei se meidän loppumme ole silloin se iankaikkinen elämä, vaan se on jälleen se iankaikkinen kuolema, kadotus. Mutta Jumalan tahto on, että me olisimme näin kuolleet sille synnille, eli sitä Paavali tahtoi näin opettaa. Mitä siis sanomme? Tämä roomalaiskirja 6. luku ihan tästä alusta. Mitä siis sanomme? Onko meidän pysyttävä synnissä, että armo suureksi tulisi? Pois se, me jotka olemme kuolleet pois synnistä, kuinka me vielä eläisimme siinä? Eli juuri ajatus ja se hengellinen totuus tulisi olla se, että me olemme näin kuolleet pois siitä synnistä. Vai ettekö tiedä, että me kaikki, jotka olemme kastetut Kristukseen, Jeesukseen, olemme häneen kuolemaansa kastetut. Niin olemme siis yhdessä hänen kanssaan haudatut kasteen kautta kuolemaan, että niin kuin Kristus herätettiin kuolleista Isän kirkkauden kautta, samoin pitää meidän uudessa elämässä vaeltaman. Sillä jos me olemme hänen kanssaan yhteen kasvaneita yhtäläisessä kuolemassa, niin olemme samoin myös yhtäläisessä ylösnousemuksessa. Kun tiedämme sen, että meidän vanha ihmisemme on hänen kanssaan ristiin naulittu, että synnin ruumis kukistettaisiin, niin ettemme enää syntiä palvelisi. Sillä joka on kuollut, se on vanhurskautunut pois synnistä. Eli tässä on tämä suuri vanhurskauttamisoppi. Me olemme näin kuolleet pois niistä synneistämme, tästä entisestä elämästämme, ja samalla Paavali myös opettaa näin tästä uskovien kasteesta, eli
Tämä on se kasteen hengellinen merkitys. Me olemme näin haudanneet sen vanhan elämämme yhdessä Kristuksen kanssa ja yhdessä saamme näin nousta myöskin sitten siihen uuteen elämään, tähän ylös nousemuselämään, tähän vaeltamaan tässä hengen tilassa. Eli ei enää täyttämään sitä synnin lakia, vaan nyt tätä hengen Kristuksen lakia. Ja se on juuri näin paljon korkeampi kuin sitten mikään tällainen lakiliitto. Ja tässä hengen laissa niin Jumala itse näin kirjoittaa sen lakinsa meidän sydämiimme. Ja hän opettaa, hän meitä näin perkaa, puhdistaa. Hän meitä näin karsii, että se oksa tuottaisi näin vielä sen paremman hedelmän. Hän itse tekee sitä mestarityötään meissä, että me kasvaisimme siihen Kristuksen kuvan kaltaisuuteen. Mutta meidän tehtävämme on juuri näin uskossa ymmärtää se, että me olemme näin kuolleet pois. Me emme enää elä sen vanhan elämän mukaan, vaan me elämme tässä hengen uudessa tilassa. Ja se on näin sitä uutta elämää, tyystin erilaista kuin se, mitä me elimme siellä tuhlaajapoikana. Me olemme tulleet jälleen sinne Isän kotiin ja saamme elää hänelle näin iloksi, ollen juuri sellainen lapsi, Jumalan lapsi kuin sitten Isä näin toivookin. Ja jatkaa vielä lopuksi tästä jakeesta 12. Eli edelleen roomalaiskirjan luku 6 ja tästä jakeesta 12, että älköön siis synti hallitko teidän kuolevaissa ruumiissanne niin, että olette kuuliaiset sen himoille. Älkää kantako jäseniänne vääröön aseeksi synnille, vaan antakaa itsenne kuolleista eläviksi tulleina Jumalalle ja jäsenenne vanhurskauden aseiksi Jumalalle. Eli ennen me tahdomme pitää sen elämämme itsellämme, mutta nyt me tahdomme antaa sen näin Isällemme ja Jeesuksellemme näin, että hän voisi käyttää meitä juuri niihin asioihin, mihin hän on näin suunnitellutkin, kaikki ne niin talentteinemme ja lahjoinemme, joita meillä jokaisella näin varmasti on, vaikka joku ajattelee, että hänellä ei ole mitään lahjoja, minusta ei ole mihinkään, mutta Jumala, hän on sinut kerran näin siellä äidin kohdussa muovannut, niin hän on myös sinulle antanut kaikki ne lahjat, mitä hän on tarkoittanutkin, ja hän voi käyttää sinua juuri sellaisena kuin sinä olet, vaikka ajattelisit itsestäsi, että et ole näin yhtään mitään, ja lopultakinhan meille myös annetaan sitten Pyhän Hengen kautta ne armolahjat. Eli Jumala näin henkensä kautta vaikuttaa niitä tekoja, Jumalan tekoja näin jokaisessa meissä, jos me tahdomme sen hengen mukaan näin elää. Eli antakaa itsenne kuolleista eläviksi tulleina Jumalalle ja jäsenenne vanhurskauden aseiksi Jumalalle. Sillä synnin ei pidä teitä vallitsemaan, koska ette ole lain alla, vaan armon alla. Kuinka siis on, saammeko tehdä syntiä, koska emme ole lain alla, vaan armon alla? Pois se. Ettekö tiedä, että kenen palvelijoiksi, ketä tottelemaan te antaudutte? Sen palvelijoita te olette, joita te tottelette. Joko synnin palvelijoita kuolemaksi tai kuuliaisuuden vanhurskaudeksi. Mutta kiitos Jumalalle, että te, jotka ennen olitte synnin palvelijoita, nyt olette tulleet sydämestäni kuuliaisiksi sille opin muodolle, jonka johtoon te olette annetut. Ja että te synnistä vapautettuina olette tulleet vanhurskauden palvelijoiksi. Minä puhun ihmisten tavalla teidän lihanne heikkouden tähden, sillä niin kuin te ennen annoitte jäsenenne saastaisuuden ja laittomuuden palvelijoiksi laittomuuteen, niin antakaa nyt jäsenenne vanhurskauden palvelijoiksi pyhitykseen. Sillä kun olitte synnin palvelijoita, niin te olitte vapaat vanhurskaudesta. Minkä hedelmän te siitä silloin saitte? Sen, jota nyt häpeätte, sillä sen loppu on kuolema. Mutta nyt kun olette synnistä vapautetut ja Jumalan palvelijoiksi tulleet, on teidän hedelmänne pyhitys, ja sen loppu on iankaikkinen elämä. Sillä synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä. Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme, ja ymmärrämme, että tämä Jumalan armolahja alkukielessä on tämä karisma ja tarkoittaa juuri tällaista ansaitsematonta lahjaa, jonka eteen sen saaja ei ole tehnyt mitään näin ansaitakseen sen. Ja juuri tätä sanaa näin Paavali käytti. Eli Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Ja
Ja tämä on se luja perusta, jolle saamme näin rakentaa. Ja siitä kiitollisuudesta ja ymmärryksestä tästä Jumalan valtavasta hyvyydestä ja rakkaudesta, niin saamme häntä näin palvella tämän tuhlaajapojan tavoin, ymmärtäen sen, että jokainen meistä oli sen kaltainen kuin tämä tuhlaajapoika oli, ja pyyhkiä pois sydämestämme tämä vanhemman veljen tällainen ylpeys ja farisealaisuus, joka ei tuota sitä hyvää hedelmää, vaan tuottaa vain lopulta tällaista nurinaa ja sitten tällaista vääränlaista Jumalan palvelemista, joka ei lähde siitä puhtaasta sydämestä ja siitä kiitollisuudesta. Mutta tänä päivänä niin kiittäkäämme Jumalaa, että olemme saaneet todella tämän pelastuksen näin armolahjana. Ja tätä kautta niin varmasti on hyvä näin lähteä myöskin sitten kaikkien tähän evankeliumin työhön ja näihin telttakokouksiinkin. Aamen.